Terve vaan sinne kaikille. Tässä vähän äästä valmistelen hommia varten. Ja näin se olisi, että nyt vihdoin olisi aika täälläkin aloittaa touhuhommat. Ja paljon sitä ei ole, mutta on kuitenkin jonkin verran jotain tehtävä. Ja tuossa muutama hehtaari kylvetään laidunnurmiseosta. Ja se laidunnurmiseos on suunniteltu lähinnä niin kuin lampaiden ruokintaa silmällä pitäen, että tässä on nyt lista, mitä kaikkea se seos pitää sisällänsä, ja muutama lohko, mihin sitä kylvetään. Rannassa on pari pikkulohkoa, mitä mä oon ajatellut, että ne vois olla laitumena, ja sitten tuossa tien toisella puolella tuollaan pari hehtaarin lohkoja, ja siihen kylvetään sitten samaa tavaraa kansia, ja siitä sitten mahdollisesti tehdään myös niin heille sitten heinää, kun niitä joskus, en tiedä koska, mutta kun niitä jossain vaiheessa tulee niitä päkäpäitä, niin semmoista. Mutta näillä asetelmilla lähdetään aloittelemaan touhuhommia. Tervetuloa tämän videon pariin. Nyt ollaan täällä rannassa ja aloitetaan muokkaukset nuhvilla ja aloitetaan näistä rantapeltoläimäreistä, parista pikkulohkosta, mitä on tässä rannassa, ja aloitetaan tuolla hankmolla muokkaamaan niitä jo. Ja sitä myöten sitten hypätään majorin rattiin ja sitten sillä jousipiikkiäkeellä tuo toinen peltoläntti tuolta tien toiselta puolelta muokataan se sillä, ja sitä rataa sitten kaveri pääsee tuossa kylvöhommiin vortilla ja semmoista. Went for a walk with the stars last night. Did not believe that I would end up right. Lucky endings were not something for me. I drove around all across the hommat, että ne on hyvää vauhtia. 3 kertaa nämä nyt on katsottu kun vedetty. Ja katsotaan nyt sitten, että olisiko se sillä selvä. Ja 3 vai 4 kertaa. En enää kohta muista, että moneen kertaan nämä on vedetty. Tämähän tässä ihan tosissaan putseaa, kun tulee hyvä. Ja vähän modattiin toi yläketju ei ole riittävän pitkä, niin otti sen yläketjun kokonaan tuolta irti, niin nyt toi hankmo lepää paremmin tuossa maata vasten ja se muokkaa ihan eri tavalla.
Sit kun on äestolleen vähän korkealla, niin... Onhan tästä vähän alemmas. No. Jarrulla kun päätään hittää. Onneks on majorisees toimivat jarrut, niin pystyy niinku... Pystyy jarruilla täällä. Tuppaa noin jarrut olemaan vähän näis konevanhoilla siihen. Yliaisuus. Tai mulle ei ainakaan tuulista eikä... Verkossa on kerro sellasii minkäänlaisia. Tuntuu, että kun painaa jarrua, niin hankki vaan kasvaa. Ei oikein syyä se on. Aina sitä miettii, että sitten tulee parempi päivä. Tai on aikaa vähän enemmän, niin laittaa nää jarrut kuntoon. Ei oo toistaiseksi sellaista päivää vielä tullut. Mut mitäpä tässä? Laitetaan äes alas ja ruvetaan hommaa. Tässä on nyt se pyöreästi pari hehtaaria nyt sitä äestöllä ja sitä. Saatu äestykset pakettiin ja huomenna käynnistyy sitten kylvöt ja sitä rataa. Kaikki meni ihmeellisen kivuttomasti ja kalusto ainakin toistaiseksi kesti, niin sehän on ihan hyvä. Ja pirun hieno, nätti ilta tässä näin tehdä näitä hommia. Mikäs puuhastellessa tätä hommaa ja semmoista. Nättiä jälkeen pari kertaa vedettiin nyt tuolla äkeellä, niin tuli ihan siistiä jälkeä ja sitä rataa. Sanotaan näin, että olishan se sellainen poppikone tässäkin mukavampi välissä kuin narskuu hampaissa. Ja toi kutoskoneen ääni on ihan siistiä silleen ja monet tulee katsomaan. Vitsi piti tulla katsomaan, kun on niin hienot äänet, mutta pidempään kun huuattaa tolleen noin, niin se vaikka on kuulosuojelmat korvillaan, niin se metakka on aika infernaalinen. Pienissä annoksissa se on ihan jees, mutta pidemmän päälle ei ehkä ihan niin jees. Mutta, joo. Nyt on äästykset tosissaan paketissa ja tästä on hyvä jatkaa huomenna sitten kylvöjen parissa. No niin, kylvötkin on saatu käynnistymään ja tossa naapuri just vuortilla kylvää tässä rannan peltolohkoja. Ja sit kun ne on kylvetty, niin sit siirrytään tuonne toiselle isommalle lohkolle ja sitä rataa. Suositus 25-30 kiloa on tossa seoksessa se kylvämäärä hehtaarille, niin 30 pyöreästi nyt mennään.
Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Siellä se vortti taustalle pauhaa. Tää menee nyt brittiraktorien voimin tää homma. Nätistihän se meneekin. Tyylikästi. No niin, viimeisiä mennään. Viimeisiä siemeniä mennään ja näillä eväin saadaan toukohommat pakettiin. Alkaa siemenet olemaan jo varsin vähissä. Tässä täytyy vähän jo tökkiä, että kaikki tulee käytettyä ja sen semmoista. Hän on ilta mukava ja mikäs tässä touhu tässä? Vähän pölisee. Nyt on saatu toukohommat valmiiksi. Jyvät on maassa ja jyräys on vielä edessä, mutta muuten on hommat paketissa ja nyt vaan toivotaan, että saadaan lähteä kasvuun ja säät suosii ja sitä rataa. Hei, jos tykkäsit videosta, niin heitä kommenttia ja tilaa ihmeessä kanava ja Instagramista mut löydät tolla nimellä ja sitä rataa. Nähdään taas uusien videoiden parissa. Moi!